Kivikoski Kuivisen Hanna. Ja mä oon ollut aloittanut reilu 20 vuotta sitten yrittäjänä. Mulla on ollut ensin 15 vuotta kampaamo. Sitten mä vähän lähdin opiskelemaan hoitoalaa ja päädyin sitä kautta terveyspuolelle hoito- ja palveluneuvojan töihin, jossa me sitten tutustuttiin Karoliinan kanssa ja sieltä lähti sitten idea tähän yhteiseen yritykseen. Mä oon Halkosaaren Karoliina ja mä oon kotoisin tuolta Keski-Pohjanmaalta Kannuksesta. Ja koulutus on taloushallinnon ja rahoituksen tradenomi. Sen myötä sitten olinkin pankkialalla töissä vajaa 8 vuotta. Sen jälkeen muutettiin miehen työn perässä tänne Seinäjoelle, jossa sitten kävin tuon terveydenhuollon sihteerikoulutuksen sedun aikuiskoulutuspuolella. Olin tuolla sairaanhoitopiirillä osaston sihteerinä töissä ja sitten vaihdettiin toiseen terveydenhuoltoalan työpaikkaan sitten tosiaan silloin 2018. No, kun me tutustuttiin siellä yhteisessä uudessa työpaikassamme ja huomattiin aika pian, että meillä on yhteisiä intressin kohteita ja tuo mun yrittäjän tausta ja sitten Karoliinan kiinnostus siihen, niin sitten me vaan rohkaistuttiin jossain kohdassa toteuttamaan tämä ajatuksemme tästä yrityksestä. Miten me erot? No mitenkä ne nyt erottaa? Vähän huonohan niitä on yrittäjän erottaa, varsinkin nykyään. Meillä on myös verkkokauppa, että tätä työtä aika paljon pystyy, saa ja joutuu tekemään tietokoneella. Se on helppo kuljettaa mukana ja töitä voi tehdä vähän missä milloinkin. Siinä mielessä niitä on vähän vaikea erottaa, mutta sitten taas molemmat ollaan tuommoisten kouluikäisten lasten äitejä ja pyöritetään perheitä tässä sivussa, niin kyllä se vapaa-aika koostuu aika pitkälti sitten taas siitä perheen kanssa olemisesta. Että no meillähän tämä yritys on ollut siis olemassa koko ajan, kun korona on ollut päällä, eli vuosi on maaliskuun alusta sitten tätä yritystä pyöritetty, eli meillä ei tavallaan siitä normaalista ehkä ole semmoista kuvaa. Toisaalta sitten taas, jos hakee hyviä puolia, niin korona on sitten saanut ihmiset ajattelemaan vähän lähemmäksi. Ja kotimaisuus ja vastuullisuus ja kestävyys ja nämä on arvoina nostanut nyt päätään, että ihmiset arvostaa enemmän nyt tämmöistä liikettä, missä sä voit olla varma, että kaikki on suomalaista ja vastuullista. Ehdottomasti kannattaa hakeutua ammattiauttajien pakeille, että vaikka itselläkin oli 15 vuotta yrittäjyyttä jo taustalla, niin ajat muuttuu. On niin paljon asioita, mitä pitää ottaa huomioon, että vaikka olisi kuinka kouluttautunut, niin kuitenkin se ihan ajankohtaisin tieto on niin kuin ehkä niillä ihmisillä, jotka on perehtynyt siihen jonkun tiettyyn osa-alueeseen. Että ehdottomasti siis nämä uusyrityskeskukset ja TE-toimistot. Intoseinäjoilta ollaan saatu. Intoseinäjoki ehdottomasti. Ehkä myöskin sitten se on ollut se kipinä niin kuin siihen. Joo. Niin. Ehkä mekin ollaan oltu yhteydessä, että ehdottomasti ainakin siis sieltä kannattaa aloittaa. Ja nimenomaan ennen kuin tekee vielä asian eteen mitään suurempia päätöksiä, niin kannattaa jo kontaktoida näitä ihmisiä, että sieltä saa kuitenkin siihen heti alkuun vinkit, mitä niin kuin yrittäjiksi haluaville vinkkaisi. Niin siis verkostoituminen ehdottomasti, että lähtee mukaan yrittäjien järjestötoimintaan ja jos ei suoranaisesti järjestötoimintaan, niin ainakin niin kuin tämmöinen paikallisesti verkostoituminen muiden yrittäjien kanssa. Ja että yksin ei kannata jäädä. Ja sitten se, että ei kannata, niin kuin, vaikka olisi vähän saman alankin ihmisiä, niin ketään ei kannata niin kuin ajatella kilpailijaksi, vaan kaikki me edesautetaan toistemme liiketoimintaa.